liittovaltion poliisi. Tulkaa ulos! Hitaasti! Kädet ylhäällä! Laittakaa kädet niskan taakse ja käykää polvillenne! Te olette syyllistynyt puukiukaan lämmitykseen, mikä on vastoin liittovaltion direktiiviä. Mitä helvettiä? Ei tässä ole mitään järkeä! Jääkää pois. Liisa! Liisa! Kulta, mikä sulla on hätänä? Hän näin ihan kauheita paineesta. Mut pidätettiin puusaunan käyttämisestä EU-direktiivien vastaisena. Voi Kulta, liittovaltio on kieltänyt meiltä vasta polttomoottorikäyttöiset ajoneuvot. Liittovaltio! Kulta, mitä sä huudat? Mitä hemmettiä, Tino? Mitäs teet meidän sängyssään? Missä Liisa on? Ja mitä sä kullittelet mua? Liisa! Liisahan lähti jo vuosia sitten, kun liittovaltio kielsi heteronormatiiviset suhteet ilmastonmuutoksen ehkäisemiseksi. Liisa, mikä tuo ääni on? Sehän on meidän suurmoskean kutsu aamurukoukseen. EU-maahanmuuttopolitiikasta johtuen islam on nyt unionin pääuskonto.